Jaha, nyt lähdetään katsoa maastopyöräilypolkuja. Mennään johonkin tuonne. Tuolta sivulta kierrellään tuonne kukkulan päälle jostakin. Ei sitten hajuakaan, että kuinka, mutta jotenkin vaan, johonkin vaan. Alkupätkä on kyllä semmoista sokkelointia kyllä täällä. Talojen seasta päästään oikeelle pätkälle. Tää on kyllä tuolta Trail Forksin sivuilta katsottuna toi reitti, että ihan hirveen tarkkaa sitten on, että mitä se on. Joudutaan oikeesti vetää niin valasasti täällä. Näköjään tuo. Kyllä. Yksi mikä on varma, niin satulaa täytyy nostaa. Tää on jossakin bike park -säädössä tää satula. Tää on ihan hullun alhaalla. Lyhkäinen pätkä tätä helpompaa siirtymäosuutta. Vettä sataa taas tietysti. Lomalla on, niin vettä pitää sataa. Ylämäkeä ainakin lähtee tästä. Tämmöstä hiekkatie ylämäkeä. Voin luvata, ettei kaikki ole tämmöstä. Se on hyvä, just kun mentiin tosiaan vähän ylös, niin nyt tullaan ne kaikki nousumetrit niin kuin takaisin alas. Nyt niin kuin lähdettiin nouseen oikeesti. Joku varmaan niin retkeilee tuohon puskisi. Vielä matkaa. Tästä varmaan kun 400-500 metriä tätä ja sitten lähdetään oikeesti tuonne niin kuin ylös, ylämäkeen. Tultiin vähän jyrkemmälle osuurelle. Todella jyrkkää. Joskus on niinku sähköpyörää ikävä, niin nyt tuo. Päästiin toi vähän jyrkempi osuus vedettyä, niin tullaan tämmöstä suht hyvän kivikkoista uraa sitten. Ei oo vielä ihan puoli matka kilometressäkään ja varmaan nousumetrissäkään ei oo vielä puolivälissä, mutta maisemat on kyllä ihan jees. Ja vaan aina vaan paranee. Kyllä. Minä kun olisinkin tämmöisessä vähän erilaisessa paikassa, niin GoPro alkaa tekemään omia juttuja. Äskenkin taas ei niinku halunnut toimia. Mun piti nyt katsoa, että ollaan niinku ihan siistinäköisellä paikalla. Ei saisi mielellään mennä yhtään alaspäin. Vielä. Jaha. Vesi on kirkasta. Ei se nyt paha. Ei ollut syvää. Ei. Mut kirkasta on vesi ja varmaan ihan hyvää. Toi tunkataan kyllä. Tää on tämmöisellä enduropyörällä just sopivaa maastoa tämmönen ylämäki. Videolla varmaan ei niinku näytä millään tavalla ylämäältä, mutta pito. Ui saakin. Ei tästä ihan hirveesti voi niinku maisemakkaa paremmaksi vetää. Mut matka jatkuu.
Okei. Vähän freshimpää. Sen verran pyyhkäsi jaloille vettä. Aina muuttuu. Aina muuttuu. Edelleen hienoa polkua. Tonne me noustaan. No tää onkin. Toivottavasti GoProsta näkee vähän, minkä laista maisemaa käy. Ei pakko, on kyllä melkein. Laitaan tää. Jaksaa. Ei meillä varmaan ihan hirveesti enää nousua oo. Tunkkaamisessio taas vähäksi aikaa. Ohitte pääsee ajaa vähän. Just niin, hyllitön mössös. Yi, tästä kannata ainakaan vetää. Voi olla, että nyt jää aika vähi. Tästä toi ylämäki osuudella noi ajometrit. Näyttää ihan siltä tää loppuosa tästä polusta. Tää aika kivikkoista ja sen verran tiukkaa ylämäkeä, että ei tarvitse kyllä, ei tarvitse yrittää edes. Taas ajetaan. Ilo irti ja anti mennä. Millä voidaan mennä alas tästä? Ei voida. Joudutaan meneen ylöskin. Ei se oikein. Enää tässä vaiheessa. Taas ylös. Vuistana. Tänään kyllä on vähän aikaa odotettu. Jaa, no ei kikkala liikaa, kun ei tiedä mitä tulee. Okei, nyt ollaan täällä. Gondoliaseman yläpäässä. Joo. Tromsa ja VIP-silta. Pitää maksaa joku 4500 kruunun maksu, että siitä saa ajaa.
Eli kaikki muut, mitkä ei maksa, niin menee tuo tunnelia pitkin toiselle puolelle. Sitten lähdetään kattoo jostakin vähän niinku paluu alamäkeen. Jännittävin osuus. Otetaan joku helppo. Eli alamäki osuus ei nyt ihan vielä alkanut. Täytyy ekaksi polkea vielä ylöspäin. Oli jo vähän niinku valmistautunut, että menis niinku alas jo. Mut ei. Tosta vähän luiskaa alas. Se on hyvä, kun tuulee tonne oikealle ja siinä on pikkusen tiputusta. Se on sitten vähän niin kuin herra haltuun. Ei mitään tiedä, mikä tämä polku on. Tää menee niin paljon noita polkuja, että jonkun näistä valitteja ja sit menee semmoista sellaista ja mun mielestä tässä ei ole mitään järkeä tässä. Meidän reitti. Nyt tunkataan kyllä melkein enemmän niin kuin alaspäin kuin ylöspäin. Toisten päättää reitit alas, niin on sitten näin. Jaha. Jos ne ei kuitenkaan. Olisiko tuolta mennyt polku? Hei, vitsyt! Ai, vähäks aikaa. Oho, vähäks aikaa pyörän kyytti. Varmaan siitä on yhtäkkiä. Hohoho, joo.
Joo. Joo. Sorry. Oi, kun puutuu jalat. Oho. Joo, ei mennyt ihan nyt sillä lailla, niin kuin piti. Tää homma. Tulipa käytyä ylhäällä. Tuli vähän reissukaverilta, tuli pientä korkean paikan kammoa siellä jyrkänteellä, niin palattiin takaisin, otettiin selvästi hullumpi vaihtoehto. Joo, ollaan vielä autolla, eli se siitä. Se siitä. Ylämäki oli jees. Alamäki olisi varmaan kanssa ollut ihan jees. Kun ollaan taas vaan menty siellä.